vaikeaksi menee päätös, että tulisiko nyt 2 viikon päästä sinne Suomeen ja Ruotsiin talvesta nauttimaan ja lunta kattelemaan, vai jäisikö esimerkiksi tänne Intian valtameren rannoille hikoilemaan ja kärsimään nestehukasta. No, päätöstä en ole vielä tehnyt, se tulee varmaan aikanaan, mutta sen aikaa täällä hikoillen ja pyöräilen Auroville. Tamil Nadu, Intiassa.